Hyvä huomata morusi niin. Se on sunnuntaipäivä ja kaksi yötä joulua on ja tolleen. Tässä vois. Jos kuvassa päivää käy mittelemässä kahtelemassa sitä työkalukaapin tekoa. Että tolleen. Että silleen, tolleen polleen. Vähän samalla siinä on varasto. Siinä on muistin, että siinä on pressu edessä. Siinä on tossa myynti. Ja pressu on vielä ja muutamalla kympillä vaihda. Tolleen. Kauhut nahdittu ja tolleen. Aloittais yhdestä jatkas vaan sitä ja tolleen. Mutta minäpä toivotan kaikille hyvää sunnuntaipäivän jatkoa ja palataan videoiden iällä. Moikka!